Joo niin. Päivä uusi. Mitäs Kiljulla menee? Katas. Joo. Pitäis mun heti alkaa tää moottori jatkan kanssa. Eikö niin, mulla ei oo sitä Alternator-belttiä, niin pitääks mun käydä hakeen se kaupasta? Siis kun mä en yhtään jaksa. Eihän mun niinku tarvis nyt vielä pistää moottoria kasaan. Et silleen, jos mä vaan alan kasaan tää autoa, niin kyllähän sitten mä jossain vaiheessa saan pakun. Ja mä ajan sillä vaan teimalla ja käyn hommaa Alternator-belttiä ja pistän tähän ja... Joo, noniin. Hoidetaan. Tämä. Joo. Haloo. Noniin. Sitten clutch sliding. Missä se on? Tässä! Onko se tää? Oh! Noniin. Se on niin vaikeas paikkaa. Mitä sitten? Tämä. Niin tässä on 2 heti. Okay. Siihen. Ja sitten tää vielä. Vittu mä ootan, että Leva teki striimi. Aika vitun goated. Striimaa ja... Mihin se menee? Tähän. Joo. Fuel strainer. Mihin se meni? Mä unohdin jo. Tähän. Subframe. Eiks mulla on röökiä? Oh, miksei ottanut eikä? Miksi täällä tuli näin pimeä? Ei oo kyllä ilta vielä, siitä mä oon varma. Mitä HDR vaihtaa? Ei mitään. Mutta olis mulla vaan huonompi F, en näistä varma. No, mutta tuli varmaan. Anti-aliasing, se muuten muokkaa vähän. No ei tullut siltikään parempi, no ihan sama, se on nyt näin. Mä ostan uuden koneen joskus, kattoo sitten. Entä suspension? Tehdään sitä... Ei kun pitääks engine pistää eka? Eikä pie, ei varmaan pie. Joo. Swish. Front left. Onko se väärinpäin? Kai oli. Front right. Eihän takana on näitä. Eihän. Spindle. Front right. Tänne. Joo. Front left. Joo. Missä se on? Eikö se on tässä? Niinkö tuolla? Haloo? Mutta mikki päällä. Joo, se oli tässä. Disc break. Näköjään. Näyttää, että Bolt on 40. Villi Veikko. Vittu mä paskoin tätä autoa vaan. Eihän oo mitään lommoja vielä.
Ei oo. Hyvä. Jos olisi ollut, niin mä olisin rankikuitanut. Okei, en nyt tiedä. En mä varmaan ois. Mut siinä oli vaan yksi. Siis Halo Swafti tulee ennen kuin tää kiristää. Mut eikö se enkinen pistää eka? Vai pitääkö? Ei pidä. Eikö se on siinä tolla? Noin. Olkoot. Tää. Mini. Tos. Ja nyt kun mä kiristän tän. Tää on kyllä aika iso boltti. 6, 9. Niin 14. Please puita. Hei, mulla on jano. Puita. Haista vittu, Simo. Boom. Boom. Steering rod. Voiko sitä pistää, jos mulla ei oo enkinen pistettä? Ei varmaan. Eikö voi? Näyttää 13. No ei ollut. 12. Joo. Onko täällä muita, joita pitää kiristää? Mä katson vaan täältä. Siis sitä ei vielä pitänyt boltata. No niin. Suspension. Niin suspension, noi stringit. Ei nää oo stringiä, kun ne takana on stringiä. Nää on strutteja. Jaa. Front left. Älä please kolohi. Kuuluu ääniä. Lopeta. Ei vittu, lopeta. Et jatka tota. Ei, lopeta nyt tämä, Herran Jumala. Mä en halua mitään kolhuja. En yhtään kolhua. Trailarm. Niin taakse. Joo, eikö left. Halo. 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 Noin. Laitaanko me nyt stringit päälle? We'll need a 12 mm. Kirkistetään. 4.12. Springs. Yes! Eikö niin se oli springs eikä strings? Aha. Springs. Siihen. Ja. Siihen. Noniin. Eikö niin ne drum breakit? Noniin. Unohin. Vielä kedi on tulossa. Kuuluu. Älä pompi, älä please tee noin. Mä en halua mitään kolhuja täällä. Tää on arvokas auto. No ei kyllä oo. Sitten absorberit. Siis kyllähän tää vähän ehkä alkaa näyttää autolta. Ehkä. Onks tässä mitään? Ei. Haloo? Voitko mennä? Hei, siinä oli. Yes. Oliko se kummin päin? Oli varmaan näin päin. Hei. Näin. Ja mikä boltti? Millimeter spanner. 4 kutosta ja 2 12. Ui vittu.
Älä tee noin. Mä en halua mitään koluja. Vaikka musta tuntuu, että kohta niitä tulee olemaan aika vitusti. Now let's install the wheels that we got from the Renkaita. dimension. Renkaita. Eihän mulla ole renkaita. Vielä. Eihän oo. Ei mulla ole renkaita. Mitä mä nyt teen? Varmaan niinku pistän näitä. Mä sen veikkaa. No. Ja vähän safkaa. Ei oo tullut kotiin. Mut kyllähän mä noi katteet vai mitä noi sanotaankaan autossa, niin kyllähän ne voi laittaa nyt. Miksei? Siis miten kukaan ei soita töihin? Niin, no on mummo soittanut. Niin, ja heinäpalju jätkä. En mä kumpaakaan halua tehdä, niin se on... Siis tästä varmaan... Tätä mä en jaksa, tää on liian kova homma. Ja tässä on paskapalkka. Ja sitä paitsi, miten mä voin tehdä tän, kun mulla ei ole pakua? Soittakaa nyt joku. Joo. Miten poltetaan? 80. Bom. Ja. Bom. 8. 4. Tai niinku molemmilla puolilla. Hyvä. Ja on niinku täällä. Ne voi tästäkin. Olla. 10 vitosta. Damn. Tää on kyllä ihan hirveen näköinen. Miksi mä jätin tän keltaiseksi? Mä vituttaa. Niin paljon. Niin paljon. 10 vitosta. 5. Satsuma. Boot lid. So we need to open it. Halo? Avaudu. Mene nyt kiinni siihen. Noniin, ja sit avaudu. Kiitos. Se on niinku tuolta ylhäältä. Miksi täällä on näin pimeä nyt? Niin boomer. To bolt down the rear. Missä ne on? Nää. Oh. Sitten 8. Onko tää samat tässä? Front bumperissa. Eiköhän oo. Vaikka mennä kiinni. Tossa. Noihinhan ei tarvi hetkinen. Ei voi olla. Car Lightbolt Box. Kai tuolla on 2. Kai tuolla on 2. Niin mitä nyt? Näitä. Ei voi olla niin perseestä, että tuolla on 1. No, se kyllä kävisi aika järkeä. Mutta ei voi olla. Please, älä oo niin. Yes. Pitääkö nyt kiinnittää? Noniin. Chapteri suoritettu. Mikä tää on chapteri? Niin 5. Mut mä en kyllä oo vielä vetänyt 4. Enkä 2. enkä 1 loppuun. Interior of the Satsuma. The first interior part we're gonna install is the steering column. Mikä? Kolumni.
Niin Hold down tää. the steering column. Ja 28. Onks mulla 8 tällä hetkellä? Oh. Kolumni. Mene. Eikö tässä on... Yes. 2. 8. Ja musta tuntuu, että ne ei oo tällä puolella, vaan ne on niinku tuolla. Villiveikkaus. Noniin. Kyllähän mä nyt tiedän nää perusasiat. Ja siitä... Dashboard. Dashboard. Eikö se pian niinku kasaa tässä? Lattialla. Ei. No ei kasata sitten. Ei oo pakko. Ei oo mikään pakko. 20. Mä muuten ehkä tiedän jo mistä on jo niinku noi bolt-paikat. Se dashboard. Täällä. Täällä. Yes sir. Eikö siinä on vaan 1? Jos tapahtui, mulla on 8 voltti nyt käytössä. Missä se nyt on? Voi vittu. Ai tässä. Miten... Missasinko mä tän? Missasin. And the clock Niin gauge tää into the piti dashboard kasata meters. ennen kuin se pistetään. Klokki kauke ja... 7 radiokin. Eikö toi klokki kauke? Täällä on clock kauke. Sitten radio. Noin 7 laki. Pitääkö radioa kiinnittää? Eikä sitä tarvi. Miten tää kiinnitetään? Niin täällä oli nämä. Joo, kyllä mä nyt tiedän. 1. Ja 2. Okei, ei. Mun on pakko. Kattokaa nyt tätä. Vittu, tämä on ärsyttävä. Handbrake. Seuraavaksi. To bolt down the handbrake. Underneath. En mä alhaalta. Okei, no mä katson, jos mä voisin pistää se nyt. Niin mähän edes on vittu pistänyt sitä handbrakea vielä kiinni. Sitä. Ei. Se oli täällä. Tässä. Yes. Siis kukaan ei nyt soita mulle. Haloo. Vois puita, vähän töitä saada, niin on se aika vitun kiva. Sitten 5. Voi vitun pillu. Et jaksa nyt. Mä lähdin vaan autosta. Ja se pomppas irti. Katsotaan nyt täältä, missä se 5 on. Haluan nähdä sen nyt suoraan. Ja... se on täällä takana. Se tulee ehkä olemaan. Please älä pomppaa. Please älä pomppaa. Ei se pompannut. En ois uskonut, että ei ois pompannut. Please, mä haluan nyt... Näy nyt, kun mä en pääse ton auton alle. Ei siellä ei ole mitään. Gearsi. Tääkin pitää varmaan vetää tuolta alhaalta. Ei pidä. To bolt down the gear. 36. Missä se gearastikki? Se oli täällä. Joo, en se oo mitään. Nytkö se irrot? Ei se irronnut vieläkään. Miten toi ei irtoa toi handbrake nyt? Aiemmin se ihan
Ilossa irtos, mutta ei se nyt enää. Ratti. Juopomus. Boing, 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 boing. Se ratti on täällä. Miksi se ratti on täällä? Boing, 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 boing. 10, niin se on tässä. Eikö niin meitä? Se on tuolla. Tai penkkiä. Vai mitään, miksi niitä sanottaa? Backpanel. Siis musta tuntuu, että tota ei edes tarvi. Mut pistetään nyt ihan muuten vaan. Koska miksi ei? Luuri. Please. Puita. Puita. Tarvikka puita? Mikä tällä on ongelmana? Miksi toi Simo soittaa tän numeron koko ajan? Mä oon sanonut sille, että turpakin jäädä soitottaneena, mutta silti se soittaa. Mä en tajua, mikä pitun ongelma sillä on. Simo. Haloo? Haloo? Se mitäs mennä tähän? Eiks pian? Kyllähän se tässä on näin. No näyttää tälläkin olevan vähän vaikeuksia. No niin. On vaikeaa tämä. Musta tuntuu, että mä en aio pistää sitä. Koska miksi mä laittaisin noin? Mä mieluummin käytän tätä johonkin muuhun. Pistä vaikka pakuun. Seat passenger. Ja driver. Mikä boltti? 8, 9. Tää on valmiiksi 9. Mikä tuo ääni on? No niin. Mutta mun mielestä se on siinä. Tää oli ehkä vähän tylsä striimi kautta jakso, koska tässä vaan rakennettiin eikä mitään muuta tapahtunut. Mutta